Ja näin siellä matolla 2 on myös ottelu päättynyt. Ja voittajana siellä Nur Abasoi, Vantaa. Vantaa, Leevi Kivas, Lohja. Tämä on sarja 46 kiloa pronssiottelu, matto 2. Ja nelosmatolla ottelu päättynyt, siellä voittajana punaisissa Vaiva Aina-Ilkka. Otetaan nelosmatolle sarja 46 kiloa finaali. Ottelu 460 Abdul Malik Demelkhano Vantaa, Gianluca Leino Vantaa. Ottelu 460 matolle 4. Ja matolla 2 ottelu on ratkennut. Siellä pronssia sarjassa 46 kiloa tänään nappasi Aatu Soininen Vantaa. Ja matolla 5 ottelu ratkennut. Siellä voittajana Roni Mörsky Vantaa pronssia. Otetaan viitosmatolle ottelu 461 Kalle Lehtola Helsinki, Oliver Niemi Eurajoki. Kyseessä 50 kiloa pronssiottelu. Eli 461 matto 5. Ja matto 1 ottelu päättynyt. Ylivoimainen pistevoitto Peetu Oksanen Turku. Ja matolla 2 ottelu päättynyt. Siellä voittajana Aato Soininen Vantaa. Otetaan matolle 2 ottelu 462 Aleksander Jaappor Järvenpää Rafael Imani Helsinki. Kyseessä 50 kiloa finaali. 462 matto 2. Ja matolle 1 ottelu 463 Ilmaria Isokoski Oulu Siiritalia Ilmajoki. Pronssiottelu sarja 48 kiloa, matto 1. Ja matolla 5, siellä selkävoitto, voittajana Oliver Niemi, Eurajoki ja Eurajoelle matkaa pronssia. Otetaan matolle 5 ottelu 464, Ella Törmänen Kokkola, Alina kautta Oulu, sarja 48 kiloa finaali. 464, matto 5. Не торопись, не торопись. Что хочешь сделать, только это движение. Проходи, проходи.